Nyt on julma hauki kiinni. On kauhia mörkö. Ja tietenkin tällä samalla pojalla. Kokkelanpa, ei se on huonosti kiinni. Kokkelehan, veä. Se on hyvin väsynyt, pitkään ollut. Soppiiko se tonne haaviin? Ei. Hei Vili, kato mihin ohjaat. Hei Vili. Kella. Hei. Oi. No niin. Nyt meni vähän, mutta on se. Ei. Ois se siellä haavissa nyt. Oi kauhia mikä. Ei pysy. On julma. Meni vaan tähän. Tähän. Ei tässä on hättä. Se on tämmöstä välillä tää kalastaminen. On kauhia mörkö. Se on julma hauki. Kyllä se likemmäs 5 kiloa taitaa olla ja pikkupoika. Niin. Joo.